Kiva, että päästiin maastoon vihdoinkin. Tää on ihan tylsää. Eikä onko mahtista. No moikka vaan, tässä tulee meidän maasta ja ihana itsenäisyyspäivää. Ihana itsenäisyyspäivää siis. Ja nyt te saatte nähdä meidän maaston. Ai! Sori. Se tulee jotain. Noniin. Sitten vaan kävelee eteenpäin. Mä voin yrittää kuvata täältä selästä. Tää on aika vaikeeta. Näin. Vilja, tänään on uusi vuosi, ei itsenäisyyspäivä. Oho, hups. Mut siis, hyvää uutta vuotta ja... Joo, mä en ihan osaa näitä. Koska itsenäisyyspäivänä mä sanon, että hyvää uutta vuotta. Joo, mä en osaa näitä. Joo, mut mennään eteenpäin, koska me ollaan tässä tallin pihassa pyöritty koko ajan. Mennään. Ottakaa! OMG, tässä on niinku tämmönen ihan sikaiso alamäki. Tässä on niin liukas! Kun mä oon tässä jyrkänteessä. Saara ja Vilja, odottakaa! Au. Oikeesti nyt tää kääntyy takas. Mä oon eikä siis ei sattunut yhtään. Au. Mä oon ihan kunnossa. Siis, miten te tarkenette täällä? Teillä on teepaidat. Mulla on tämmönen ihana karva, niinku tämmönen ulkotakki. Ihana. Tämmöiset ihanat bootsit, ratsastusbootsit ja tämmöiset niinku ihanan lämpimät tämmöiset ratsastushousut. Että miten te tarkenette täällä? Ihan helposti. No hei, mä oon sellainen lämminverinen. Häh? Niin, et ei mulla oo kyllä vaikka täällä olisi 50 astetta pakkasta. Okei, mutta ota tosta kapun turvasta vähän lunta pois. No, kyllä se tälleenkin päädessä on hyvä. No niin, kapu on down. Okei, no lähdetään sitten vaikka sukeltamaan tuonne. Ei sukeltamaan, kun ratsastaa vaan. Ei vikura, ei, en mä lennä täältä, moikka! Mä en ikinä haluaisi harrastaa vikeltämistä. Alkoiko se vähän pukittelee? No joo, vähän, mutta kyllä mä pysyn täällä selässä. Ja muista, mulla on sun reppu täällä. Oho, no mä en säikyttele sua, mut saadaan ainakin. Hei! Jatketaan matkaa. Oh my god, täältä tulee raketteja jo. Jatketaan nyt matkaa, ettei hevoset niinku jotenkin pillastu tai silleen, että niinku heittäis pois. Joo, mennään. Nyt niihin tuli pikkuinen stoppi. Mut joo, mennään. Ja pitää mennä tosi nopeasti varmaan. Käydään pikkulenkki, koska koirat tallialueelle varmaan pelkää näitä raketteja. Niin. Siis mä oikeesti rakastan raketteja. Ne on ihan kauheita. Siis mä äiti ei ikinä oo ostanut niitä. Ja ne on ihan kauhean kalliitakin. Ei edes oo Elli. Meidän perhe aina ostaa, mutta nyt ei oo ostanut. Koska no, mulla on oma hevonen. Mä oon aina uutena vuotena tallilla, niin mä rakastan raketteja kyllä, mutta ne niinku tallilaivoja ajatella, niin me ei ole nyt ostettu 2 vuoteen. Jaha, me ei olla ostettu ikinä, koska mä pelkään niitä. Mut sähän sanoit, että sun perheellä on ainakin 100 000 miljoonaa euroa rahaa.
Niin, mutta kuka nyt laittaa semmosia, että sen lapsi pelkää semmosia rahaa? No totta. Niinpä! Joo, oota Saara. Mä tuun! Mennään jo. Oh my god, nää raketit paukkuu ihan sikakovaa. Mulla ei pysy edes tää kamera kädessä. Lähetän ihan oikeasti nopee. Ihan oikeasti, Carlos! Nyt ylös! Ylös! Carlos, ei noin saa tehdä. No niin, mennään sitten. Tulee auto. Auto. No niin. Odottakaa nyt, kun se auto menee siitä. Mä en tiedä näettekö te, mutta tuolla äsken pamahti raketti. Mennään. Voi Carlos pelkää noita raketteja ihan kauheena. Älä vikuroi! Älä nyt! Mä kohta alan vikeltää täällä sun selässä. Me ollaan ihan oikeasti jo 3 kilometrin päässä tallista. Joku on ostanut koiraraketteja! Oh my god, onko sellaisia olemassa? On. Mä en jaksa enää, voidaanko kääntyä? Eikä me nyt vieläkään. Au! Kaikki kaatu samaan kasaan. Au! Nyt sama alamäki ylöspäin. Hyvä Vilja, että sä otit ton dronen, koska nyt me voidaan lennättää tätä täällä ilmassa. Ja tässä on mun jäljet. Drone on ihana. Ui, ei tonne päin. Viljan käteen. Hyvää uutta vuotta! Me lähdetäänkin tästä tallille. Hyvää uutta vuotta! Ampukaa tosi paljon raketteja. No niin, moikka!